Haloo, onko työnantaja? Hei, anteeksi nyt kauheesti, kun mä soittelen. Oisko sulla pieni hetki aikaa? Onko nyt ihan varmasti? Ei sulla kummiskaan aikaa oo. Kummiskin mä häiritsen. No enkö varmasti? No kyllä tää nyt on voi kauhea, kun mä tälleen soittelen keskellä päivää. Voi että. Anteeksi nyt. Ai mitä asia? Siis no, mä olisin työpaikkaa etsimässä tässä, mutta teittehän te nyt varmaan ei teillä tämmöiselle mitään töitä. Mäkin on vaan tämmönen ja eihän, no anteeksi nyt kauheasti, voi mä pilaan sun koko päivän nyt, kun mä tälleen soitin jo anteeksi, voi ei joo, mä lähden joo, mä lopetan tästä joo, kiitos ja anteeksi, hei moi. Ei kauhea. Jos olet työnhaussa, niin älä pyytele anteeksi. Ajattele se siltä kannalta, että sulla on osaamista, sulla on jotakin tarjottavaa sille työnantajalle ja hänen pitäisi olla iloinen, että hänelle tarjotaan tämmöistä osaamista ja työntekijää. Jos työnantaja sitten suhtautuu jotenkin kyynisesti tai ikävästi, niin se on kyllä ihan hänen oma häpeänsä. Hänen pitäisi olla ylpeä siitä, että teidän firma on niin mielenkiintoinen tai sitä pidetään niin hyvänä, että sinne ihan halutaan tulla töihin ja haetaan, vaikka jos työpaikkaa avoimenakaan.